erotellaanko, tota, tai miten eroteltaisiin tai erotellaanko ollenkaan, ja miten se näkyy koulutuksessa, niin kuin joiden, vaikka sanotaan reserviläisten johtaminen versus varusmiesten johtaminen, tai jos pystyisi vertaamaan niin ammattisotilaiden johtamiseen? No sanotaan, että mulla on tämmöinen niin kuin, hauska tarina itse asiassa tähän liittyen. Tota, mm, mä olin vuoden ollut luutnattina töissä, ja sanotaan, että mun tyyli on semmoinen aika pikkutarkka, ja vaativa ja mä niin kuin aina saan palautetta siitä, että mä vaadin liikaa. Ja mulla oli ensimmäinen kertausharjoitus, tässä oli syksy sy 2016 tai jotain vastaavaa ja mä sain, sain tota niin, reserviläisjoukkueen mulle koulutettavaksi ja mä olin ajatellut, että, että mähän lähden ihan samalla tavalla kuin varusmiesten kanssa. Ja tota, mulla oli semmoinen fiilis, että se oli aika raskas harjoitus, mutta se meni ihan jees. Ja tota, sitten sen jälkeen, kun kerättiin harjoituksesta palautetta, niin ne oli niinku sitä, mulla jäi niinku yksi kommentti mieleen siitä, joka oli, että Lingman kohteli meitä kuin vammaisia lapsia. Ja ja, ja, ja se, se, oli niinku, se, se oli niinku tavallaan mulle herätys, että kaikki muut kouluttajat oli saanut niinku vähintään jotain positiivista mutta mä sain pelkkää negaa ja se oli niinku nimenomaan sitä, että, että mun takia koko harjoitus meni niinku täysin reisille ja se pakotti mut niinku miettimään, että, että okei, että mitä tahansa mä nyt tein, niin se ei ollut se tapa, miten tämä pitäisi tehdä. Ja tota mä muistan se sama porukka tuli kertaamaan, olisiko ollut ehkä kaksi vuotta siitä ja mua jännitti ihan niinku sikana, kun mä tiesin, että mä olin niinku, mä, mä en oo ikinä sanonut niin huonoa palautetta. Ja, ja kun mun piti vetää niinku koulutuksiin, niin mun niinku sydän pamppas, että pitääkö noin mua niinku ihan niinku, niinku pakapohjimaisena nyt tossa. Ja, ja tota sen jälkeen Mä keskityin siihen niin kuin tosi paljon, yritin pitää sen tosi asiakeskeisenä. Ja sitten sen jälkeen niin kuin siellä oli yksi sellainen, sellainen reserviluutnatti, mikä antoi anto mulle sitten synninpäästön, kun se tuli sanoa mulle, että hei, tämä meni paremmin kuin viimeksi. <laughs> se oli niin kuin hyvä juttu. Ja sitten ky kyllähän niin kuin, mm, se on niin kuin ehkä se, sitten sit kun mennään siitä niin kuin ammattisotilaisiin, niin äh, tavallaan jos ajatellaan varusmiesten koulutusta, niin totta kai varusmiehillä, on, on niin kuin vastuita, mutta loppukädessä niin se on se kapiainen, joka on vastuussa siitä kaikesta. Ja Sitten kun sä taas johdat ammattisotilaita, niin lähtökohta on se, että pitää ajatella, että kaikki kantaa sen oman vastuunsa ja kaikki ymmärtää sen, niin minkä kaa tässä ollaan tekemisessä. Kyllä se on niin kuin se, että ammattisotilaiden kanssa niin pitää pystyä luottaa enemmän. Mitä meidän telkkarille tapahtuu? Tekninen tauko. <laughs> niin, siinähän käytännössä siinä kohtaa, kun reservi astutaan, niin sähän olet siinä kohtaa käytännössä jo niin valmis tuote, ja silloin pitää myös pystyä toimimaan sen mukaan. Joo, ja sitten kyllä pitää sanoa tuossa, kun, niin kuin jotenkin eh ehkä niin kuin, kun, sä oot ihmisten kanssa normaalisti tekemisissä, niin sä et osaa ajatella, mitä kaikkea ne osaa, mutta sen jälkeen, kun kolmekymppinen ihminen tulee Reserviläiseksi, niin sit sä ymmärrät, että sillä on niin kuin aika paljon erinäköisiä kykyjä, että, että jos sä vertaat, että joku on varusmiehenä koulutettu lääkintämieheksi, tai sit sä saat jonkun koulutetun oikeasti tilanteessa olleen ensihoitajan sotilasvaatteet päällä, niin sitten sä ymmärrät silleen, että okei, se osaa vähän niin kuin erilaisia juttuja. Tai se, että kun sä itse säädät jonkun niin kuin radioyhteyksien kaa ja sitten saat siihen jonkun niin kuin siviilipuolen ammattilaisen, niin sä, hei, että hei, tämä on niin kuin hyvä juttu. ja Se, se on niin kuin mun mielestä ehdottomasti semmoinen niin reserviläisarmeijan vahvuus, mihin pitää niin kuin panostaa jatkossakin tosi paljon, että se siviilipuolen osaaminen saadaan mahdollisimman hyvin hyödynnettyä myös vihreissä vaatteissa. Jep, joo, se on, se on asia, mitä mekin paljon ollaan toitotettu ja ei, ei totta kai ei tiedetä niin kuin tarkkaan, että miten, miten isot rattaat siellä taustalla pyöriä ja mitä kaikkia prosesseja siellä on, että näin, näin tapahtuisi, Mut, mutta tota, ehdottomasti samaa mieltä, että se on kyllä yksi, yksi niin kuin todella merkittävä vahvuus, mikä meillä on, joo. Että sitä kokemusta karttuu ihan älyttömiä joo. määriä. Ja, ja, ja täytyy kyllä sanoa, että ainakin niissä joukoissa, missä mä oon ollut sijoitettuna, niin sitä ajatustyötä tehdään tosi paljon, että ajatellaan just, että ei pelkästään se, että mikä toi on ollut varusmiehenä, vaan, vaan se, että se on ollut varusmiehenä tuossa tehtävässä, mutta silloin on tällaista ja tällaista osaamista, että voitaisiinko se ehkä sittenkin siirtää tuohon. Juuri niin. Joo, joo. Jo. Ja tota, onko tämä vähän tämmöinen niinku vinkki, minkä sä voit antaa kaikille nuorille? valmistuville kadeteille tai, tai tuota, nuorille upseereille ylipäätään niin kertausharjoituksissa. Joo, kyllä, Löysin mä, mä itse, itse asiassa tämän saman esimerkin kertonut kaikille kadeteille, että se on niin kuin väärä tapa, <laughs> tapa, <laughs> tapa lähteä liikkeelle. Että, että niin kuin, ymmärtää se, että kun reserviläinen on jo käynyt sen palveluksen ja sen jälkeen se on riippuen iästäni niin viettänyt jonkin verran jo elämää niin kuin aikuisena ihmisenä, joutunut tekemään omia päätöksiä, ottanut vastuuta siinä siviilityössään tai mitä nyt tekeekään. Niin sanotaan, että kannattaa ehkä vähän vähemmän olla äänessä ja enemmän kuunnella kuin ensimmäistä kertaa reserviläisten kanssa tekemisissä. Joo, se on kyllä tota, niin kuin yksi parhaista fiiliksistä niin oman pumpun kertauksissa on se, kun sä tavallaan niin kuin palaat siihen sun S.A. rooliin, mutta sitten kouluttajat on silleen, niin kuin luottaa suhun ja on vaan silleen, joo, joo. Joo. joo teette nämä asiat ja just tuossa niin kuin haluatte itse. Ja, ja tota, joo, se on, se on kyllä sellainen, se on sellainen, just sellainen kilpailuetu tässä meidän järjestelmässä, mist, mistä, ei kyllä sovi päästä ihan irti. Ja mä muistan tota, itse tuolta rauhanturvakeisiltä kun oltiin ihan viimeisiä päiviä alueella. Ja tota, me oltiin tultu takaisin etutukikohasta <laughs> ja tota, me tullaan sen pienellä konvoilla takaisin siihen ja sitten tuota, ajetaan siihen majoituskäytävien viereen ja sitten sieltä, sielt sielt tulee niin kuin uuden osaston vääpeli. Jo, vääpeli. Joo. Ja, tuota, ja sitten se tulee sieltä sillä että se tuijottaa mun kessun nappuloita. On Onko tämä mikä sotilasjohtajia paikalla? <tos> <tietty> <tos> ne, niin, tait, kukas, kukas tätä osastoa johtaa? Kuka tätä Kaikilla johtaa? Väri, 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 niin. päätä. Ollaan aika itseohjautuvia. <coughs> <ja, tos> nimenomaan just jo. tämä. Ja kun sit se alkoi. Se oli, oli kyse siitä, että missä ollaan niin kuin viimeinen yö, ä, kun ollaan kämpissä ja kun siinä on vähän semmoista logistista niin kuin vaikeutta siinä ja me oltiin joo. keksitty siihen jo ratkaisut kyllä, että kun joo. lähtee X määrä ihmisiä lähtee kämpistä pois ja X määrä tulee tilalle, niin no. ne mätsää yö. Saanko joo. mä tähän väliin vielä ottaa se, niin kuin, että miten, miten se keskustelu meni? No joo, niin, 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 joo. Se, se, että hän saapuu paikalle, ja kysyy, että kuka tätä porukkaa johtaa, sitten me vähän pyöritään siinä, että no, kuka tässä nyt niin kuin, no, kai Tämä kaveri tässä nimellisesti oli, oli meillä, tai niin oli johti, johti konvoita, ja, ja sitten Sövääpeli katsoi sitä kaveria, joka oli siis niin kuin, äh, rukin käynyt, mutta siellä sitten niin ryhmän varajohtajana Kessun nappulainen katsoi niin varpaista, varpaista ylös kasvoihin ja sitä nappulaa, eikö täällä ole yhtään upseria paikalla, ja, ja. Ei, ei ole yhtään upseria paikalla, this is, this is what you get, ja, ja. ja sitten se, sit se siinä... Tota, No, sitten sit sä voit jatkaa siitä, joo, mitä joo, mitä siis, tapahtuu. Se oli, se oli vaan hauska, kun se rupesi niinku ohjeistamaan meitä siinä. Me oltiin ratkaistu tämä meidän ongelma kyllä niinku ihan näppärästi mun WhatsAppin välityksellä tyyppisessä, joo. missä jengi Ja, ja sitten kun sillä oli tämä, tietsä, tää upseerien joo. kätin osoittamassa suunnassa, kun sun käsi on niinku menossa lippaan. Ja sitten se tälleen osoittelee, että otatte tavarat ja menette tonne. Ja, ja sitten me oltiin vähän silleen, näh, ja. Näh. Toimiin. Mä, <laughs> niin, mä, no, no, siis, näin. se on just se ehkä, ehkä niinku, suomalaisen hierarkian ero, että et kun sä pystyt mennä siihen joukkoon ja sit sä kyllä huomaat aika nopeasti, että kuka sieltä osaa ja sille ei ole sitten niinkään merkitystä, että mikä merkki sillä on rinnassa tai kauluksessa, vaan annetaan se sille, kuka se osaa se homma. Ei. Ja tohon toho liittyen, että jos mä mietin niin kun, äh, nyt tilanteita, missä varusmiesten ja reserviläisten ero tulee hyvin näkyviin, niin jos varusmiehille tulee pattitilanne, niin sitten jossain vaiheessa, kun sitä ongelmaa ei niin kuin enää ratkaistu, niin kaikki toiminta vaan pysähtyy. Ja sitten sieltä ehkä tulee joku niin kuin kokelas totani, vetämään luutnanttiin hihasta, että nyt pitäisi tulla ratkaisee ongelma. Mutta reservilaisten kanssa, kun se sama tapahtuu, niin se voit vaan jäädä kattoon, koska sitten kun se tavallaan stoppaa hetkessä toiminta, niin sitten kohta tulee joku äijä, joka alkaa tekemään jotain, joka käskee toiselle jotain ja se lähtee niinku toimimaan. Et se, on niinku, niinku, se on ehkä niinku kriittisin ero, että reserviläisten ongelmanratkaisukyky verrattuna varusmiehin on niinku todella paljon korkeampi. Joo, se, se voi päättyä muun muassa niin, että sen sijaan, että tota, toteutettaisiin huonosti suunniteltu majoitusratkaisu, niin murtaudutaankin vääpelin toimistoa, ja pöllitään telttasängit <laughs> En kuulostaa. tiedä, kaveri, kuulostaa niin, kuulostaa. Kaveri, kaverille, kaverille, Täysin hypoteettinen <laughs> tilanne. <laughs> Öm, ymmärretäänkö toi PV-ssä? Toi niinku reserviläisten, johtamis, tai reserviläisten toimintakyky tuossa mielessä? M mun mielestä se ymmärretään. Ja se, se on niinku sellainen, että ö, mä ainakin niinku kannustan, että mahdollisimman ajoissa pitäisi niinku just nuoria kouluttajia saada sinne reserviläisten pariin. Että et niinku, Perusyksiköissäkin monesti on sillä tavalla, että ei ole, ei ole niin henkilöstöresurssia laittaa koko porukkaa sinne kertausharjoitukseen, vaan saattaa olla, että saadaan puolikasta joku, joku pieni palanen sinne, niin, niin kuin mahdollisimman paljon pyrittäisiin työntämään niitä nuoria kouluttajia sinne, että ne saisi sen kokemuksen reserviläisten kanssa toimimisesta, ettei tarvitsisi käydä samalta, mutta mulle <laughs> käy. To, toki ne on ne jutut, mistä oppii, mutta, mutta, mutta niin kuin pitää, jos ei nyt saada, niin pitää saada ymmärtämään, että se on niin kuin eri peli. Just niin. No, mutta ar arvokas kokemus ja oppi. Joo, niin, kyllä. Teit sen virheen, niin. opit rauhan Joo, aikana. Ja... ja Niin, si siinäkin kun joku olisi sanonut se mulle etukäteen, niin se voi olla, että se, se ei olisi mennyt samalla tavalla kaalia, mutta nyt, nyt se tuli niin kuin tosi vahvasti kantapään kautta, että tämä oli väärä tapa toimia, että ensi kerralla jotain muuta. <laughs> Sitten toivotaan, että se oppi on niin kuin kautta organisaatio sitten. Mä veikkaan, että joku muukin observaattori on myös jossain vaiheessa. Saattaa olla. Ja sä oot ainakin nyt sellaisessa positiossa, että pääset jakamaan tätä oppia eteenpäin aika nätistä. Joo, ja mä, mä, mä yritän niin kuin mahdollisimman paljon, paljon just kadeteille viedä sitä eteenpäin, että kertoo niitä omia kämmejä ja myös semmoisia kokemuksia, että, että niin kuin mä oon tehnyt näin, tää, tää ei ole hyvä, että kokeilkaa jotain muuta. E, toki he joutuu tekemään jossain vaiheessa uraa niin omat, omat virheensä, mutta saisin aina niin pahimmat hölmöydet sieltä pois. Just näin. Se on hyvä. vielä johtajakoulutuksen verran, että, että mitä, mitä, se, me mä käytin tämän aiheen äärelle mutta mitä johtajakoulutuksessa painottaa Kadikses versus Intis, jos mietitään, että mihin se niin RUKssa kautta se johtajakaudelle jää, ja mistä sitten niin kuin aloitetaan ja mihin jatketaan sitten. Niin no, no, se on niin kuin eh ehkä tavallaan, että jos mietitään, tavoitetaksonomiaa, niin jos varusmiehet pääsee siihen niin kuin kotiutuessaan jollain tavalla niin kuin ehkä hallitsee tasolle, osaa hallitsee tasolle monissa asioissa, niin kadetit yritetään viedä siitä niin kuin pidemmälle, et ei pelkästään riitä, että sä hallitset jonkun asian, vaan sun pitää pystyä analysoimaan sitä ja tarvittaisi jopa kehittämään sitä asiaa, että et, niin kuin mikä mun semmoinen johtotähti kadettien koulutuksessa on, niin mä pyrin, pyrin siihen, ja ne on ehkä semmoisia isoimpia ahaa-elämyksiä, kun mä huomaan, että mä oon opettanut jonkun asian, ja joku kadetti pystyy haastamaan mut siinä omassa asiassa, niin se on tosi hyvä, että näkee, että niillä on ajattelu kehittynyt, että just, että me ei, me ei yritetä, tuottaa semmoisia johtajia, jotka osaa vetää kädenlippaa ja seistä, seistä asennossa. Nekin on toki tärkeä taitoa kaikille sotilaille, mutta se, että, se, että niinku, se ei voi olla se lopputuote, vaan meidän pitää tuottaa ajattelevia ihmisiä. Ja vaikka me ollaan hierarkkisessa organisaatiossa, niin meidän pitää pystyä tuottaa johtajia, jotka osaa kyseenalaistaa asioita ja tätä kautta niinku, kehittää ja parantaa kaikkea toimintaa. Et se, se on niinku ehkä, ehkä se, että varusmiehet pyritään saattamaan siihen tilanteeseen, että ne tietää miten, ja kadettien pitää sitten tietää jo miksi, ja jos löytyy joku parempi ratkaisu, niin pitää pystyä menemään sitä kohti. Onko niiden, tämä johtajakoulutuksen jatkaminen helppoa ihan sille ruk pohjalta tai jos sen tapauksessa tämä, tämä aukkilaisten täydennyskurssi tyyppisesti? Joo, sanotaan, että kyllä se, kyllä se niin kuin johtajakoulutus sinänsä menee sille aika portaattomasti, että ehkä niin suuri juttu on se, että kun me ollaan, maanpuolustuskorkeakoulu, kun se on yliopisto, niin sitten kun sinne tulee eri taustoilta ihmisiä, on Ln ylioppilaita tai sitten meillä on oppisopimuskoulutuksella olleet ammattikoululaisia, niin se on sitten se niinku teoriaosaaminen ja kirjoittaminen ja lukeminen, missä tulee ne isommat erot, mutta semmoinen niinku käytännön johtamistaito, niin se on itse asiassa niinku yllättävänkin niinku tasalaatusta. Toki, toki ihmiset erottuu eri tavalla, että jos siellä on joku varusmiespalveluksessa jalkaväkilinjan käynyt, niin totta kai sen ö, jalkaväen johtamistaito on eri tasolla, kuin lentorukin käynyt tota, niin kaveri tulee sinne, mutta niinku, se aihe, aihe on niinku hyvä. All right. All right, all, right, all right. onko hyvä johtaja, ja jos vähän siirrytään niinku kouluttamiseen, niin onko hyvä johtaja ja hyvä kouluttaja synonyymi? Ei. Ei. Siis sanotaan, että äh, hyvä, hyvä johtaja pystyy olemaan myös heikommilla pedagogisilla taidoilla. Että se, että hyvä johtajuus, se, että sä pystyt näyttämään niin kuin esimerkkiä, niin se ei välttämättä vaadi mitään. Niin kuin sun ei pidä osata niin kuin analysoida sitä joukkoa millään tavalla, vaan se, että sä, varsinkin kun puhutaan tämmöisistä niin kuin pienemmistä kokonaisuuksista, niin kuin joukkueen tai ryhmän johtaminen, niin siellä pystyy olemaan hyvä johtaja ilman mitään kummempia koulutustaitoja. Ja sitten taas sanotaan, että joku tämmöinen, no omalla urallani panssariprikaatissa näin tämmöisiä paljon, paljon niin vanhoja opistoupseereja, mitkä oli äärettömän ammattitaitoisia ja hyviä kouluttajia, mutta niillä oli sitten se ehkä se esimerkillisyys ja se sotilasaspekti oli jo vähän niin kuin jäänyt, jäänyt, jonnekin 90-luvun puolelle, että se, se, ei välttämättä niin kuin, ne ei suoraan mene yhteen, mutta sanotaan, että, että jos sä oot Hyvä kouluttaja, niin hyvällä asenteella sä olet myös hyvä johtaja. Ja sitten taas niin kun, ö, hyviä johtajia. Sanotaan, että hyvän kouluttajan on helpompi olla myös hyvä johtaja kuin se, että hyvän johtajan on olla kouluttaja. Et se kouluttajuus on tavallaan, niin kun, ö, sanotaan, näin, että kouluttajuus on ehkä enemmän niin taitopuolen asiaa ja sitten johtajuus on enemmän sitten asennepuolen asiaa. Näin, mä toivottavasti sanoin nyt tarpeeksi sekavasti, en mitään. Mutta yhteenvetona, ei kulje suoraan käsi kädessä, mutta on mahdollista. Joo, Just niin. No vähän vielä sitten niinku kouluttajien ja no, johtajien kasvatuksellisesta roolista, niin miten, miten iso, vähän käytiin tätä ehkä jo läpikin, mutta miten iso kasvatuksellinen rooli sun mielestä upseereilla on meidän nykynuorisolle? Mun mielestä, mun mielestä se on, se on hemmet iso. Et, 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 ta, tavallaan, et jos me mietitään ö, niitä kaikkia varusmiehiä ja vapaaehtoista asepalvelusta suorittavia naisia, niin monelle se saattaa olla jopa semmoinen niin ensimmäinen tavallaan esimerkki niin kuin virallisesta auktoriteetista. Niin, niin valitettavaa kuin se onkin, niin kaikki nuoret ei nykyään pidä esimerkiksi opettajia auktoriteetteina. Mutta sitten kun tota, niin, palvelukseen astuessa, kun siellä on jo, on jo tavallaan niin kuin, ö, lailliset ohjeet siihen, että pitää totella tuota toista, niin se on se niin kuin ensimmäinen esimerkki. Mielestäni se on niin kuin se tosi tärkeä homma, että kun me koulutetaan niitä tulevia reserviläisiä, niin ei meillä ole varaa siihen, että me annetaan esimerkkejä huonoista johtajista, koska se, että jokainen johtajakokemus, minkä ne varusmiehet tai vapaaehtoiset naiset saa, niin se on tavallaan meidän niin kuin markkinointitempaus kuitenkin koko tälle järjestelmälle. Että, että me pystytään antaa esimerkkejä hyvästä johtaji, jo, hyvistä johtajista, niin se luo mun mielestä niin kuin uskottavuutta koko järjestelmään ja maanpuolustustahtoa sitä kautta. Joo, kyllä, ja suoraan niin kuin koko yhteiskunnan laariin kasvun, tuota, Joo. Tippuus, kaikki tuo. Niin, ja, ja niin kuin ymmärretäänkö tämä tavallaan niin kuin organisaation sisällä niin kuin syvällä tasolla, just niin kuin ei pelkästään siitä niin sotilaskoulutuksen perspektiivistä, vaan myös ihan niin nimenomaan siitä yhteiskunnallisesta kulmasta? Että... No ky kyllä se on, niin kuin, se on, se, on, kasvamassa se juttu. Et, et tietysti on, on niin kuin, silloin, kun mä oon astunut varusmiespalvelukseen, niin esimerkiksi se ehkä niin kuin isoin ero, että miten suhtauduttiin sosiaaliseen mediaan vaikkapa, niin sotilaat ei puhu sosiaaliseen mediaan. Sosiaalinen media ei kuulu sotilaille, mutta nyt se on vähän niin kuin ehkä jo alkaa olemaan sellainen niin kuin yhteiskunnallinen vaatimus siitä avoimuudesta ja läpinäkyvyydestä, mikä on siis tosi hyvä mun mielestä, koska me ollaan niin kuin Ver veronmaksajien rahoilla toimiva järjestelmä, niin meidän pitää olla avoimia ja läpinäkyviä. Ja Kyllä se mun mielestä pitää olla niin kuin jo jokaisen upseerin ymmärryksessä, että et kaikki mitä me tehdään, niin on tavallaan niin kuin mainosta, mainosta puolustusvoimille samalla. Kultivoidaanko sitä kadiksessa jotenkin sitä upseerien kasvatuksellista roolia? No ky sanotaan, että siitä... Puhutaan tosi paljon, ja se lukee niin kuin kaikissa opetussuunnitelmissa ja kaikissa muissakin se, se niin upseerikasvatus. Mä koen ainakin itselle, että se on, se on semmoinen niin kuin sydämen asia. Kyllä meillä meil kadetti tietää, että et, totani, et kun mä tuun paikalle, niin sitten ne alkaa ottaa käsi pois taas, kun ne tietää, että mä aina huomauttelen siitä. Se, se, Semmoisiä niin pikkujuttuja, mutta kyllä kyl mun mielestä, niin kun, kun me koulutetaan upseereita, niin siinä pitää olla semmoinen niin kuin kasvatuksellinenkin rooli, että et, et, niin upseeri ei ole pelkästään... Niin kuin, Totani, sotilasjohtaja, vaan se on nimenomaan kasvattaja ja valmentaja. Mä yritän tuoda aina sen niin kuin, oman näkemyksen siihen just, että jos me pystytään vaikuttaa siihen johonkin puoliksi kaidalla tiellä olevaan kaveriin sillä tavalla, että se miettisi jotain muuta kuin rikollista uraa, niin se on niin kuin, hyvä juttu ja siihen pitää mun mielestä kaikkien tähdätä. Kyllä ja toivottavasti olisi niin kova jotenkin niin kuin tavallaan, että jos mietitään, että, että PV ja Intillä on annettavaa hirveästi vaikka nyt niin kuin tosi käytännön tasolla vaikka silleen, että ensiapukoulutusta saa tosi mm. moni ja jonkinlainen tämmöinen kolariharjoitus on varmaan about kaikilla indiskäyvillä, niin, niin se on tosi semmoista niinku tuntuvaa tietoa, mutta toivois myös olla sellainen, niin että jos PV pystyisi niin aidosti kaikille tuomaan tota, niin, niin jotenkin musta tuntuu, että PVn relevanssi yhteiskunnallisena toimijana mm. nousi ihan hirveästi vielä. Joo ja mä veikkaan, että tällä hetkellä siis ö, ehkä ongelma on siinä, että kun me tuodaan tota, mutta sitä ei ehkä viestitä vielä niin tehokkaasti, kuin se voisi niin. vo, vois viestiä. Et to, toki niinku just somessani pv näkyy tosi paljon, me tuotetaan niinku äärettömän hyvää hyvä, niinku materiaalia Instagramin tai YouTuben tai moneen sosiaaliseen mediaan alustaan, mutta se on niinku, esimerkiksi se, mitä mä siinä väitöskirjassani tutkin, että miten me voitaisiin tehostaa sitä, että miten me saataisiin viestittyä vieläkin paremmin, että hei, me ollaan täällä ja me ollaan niinku suomalaisten asialla, että se on niinku tärkeä homma totta mitä vielä millainen on hyvä kouluttaja, jos se jotenkin niin kun summaisit sitä. Nyt ei välttämättä edes niin nimenomaan upseeri, mutta mietitään, että joku joka viikonloppuna käy tuolla kouluttaa jotain tai alupseeri tai joku tällainen. Niin... M m mun mielestä tosi tärkeä asia on se, että äh, puhutaan kohderyhmäanalyysistä, eli opettajan pitää ymmärtää, kuinka paljon opiskelija ymmärtää. Jo jos se on, niin kun, sanotaan, että pahimmillaan mitä on kuullut jostain yliopisto-opetuksesta, niin on se, että siellä on äh, – huonosti teoriaa ymmärtävä opiskelija ja sitten on tosi syvällä jossain aiheessa oleva niinku professori, niin vaikka se professori tietää aiheesta paljon, niin niiden kuilu on niin iso, että se opiskelija ei pysty ymmärtämään sitä, niin se on niinku pedagogisesti taitavan opettajan tehtävä on selvittää siitä, että minkä verran se opiskelija ymmärtää, eikä olettaa sitä, että se varmaan ymmärtää tämän verran. Sitten kun sä niinku saat kiinni siitä, että okei, toi on tällä tasolla, niin sitten sä pystyt rakentamaan sitä opetusta, että kun mä varmistun tästä, niin me päästään tolle tasolle. Tavallaan semmoinen, että osaa rakentaa sen portaittain, ei mennä niin kuin liian isoilla hypyillä, liian vaikeisiin asioihin, vaan varmistutaan siitä, että me osataan taso yksi ennen kuin me siirrytään tasolle kaksi. Joo, okei. Tota, Mua muistuu omalta inttiältä vielä semmoinen esimerkki tähän mieleen, että tota, koitan sanitoida tätä tarinaa samalla, ja. kun käyn tätä läpi. Tota, Eli elettiin, varmaan tässä vaiheessa kuitenkin niin kuin Intin loppupuolikasta, eli meitä vaikka KV kautta, ja, ja oli tota, päähenkilönä tässä eräs, eräs kouluttaja, joka oli tullut reissusta siinä vaiheessa takaisin, eli oli käynyt hake, vauhtia. Oli vähän sen näköinenkin, sanotaan näin, ja. että oli haettu vauhtia tota, niin valtioreissulta niinku idästä ja sitten tota, on eräs kokeilas, käytän termiä kokeilas nönnönnöö, ja tota, öm, olisi tällainen osaharjoitus. Ehkä tästä niin kuin taustalla pitää niin kuin vähän kelaa sitä, että SKVs niin kuin ainakin silloin vielä ja varmaan nykyäänkin vielä on vahvasti tämä, että, että, jälkeen tähdätään siihen, että lähdetään reissuun. Ja sitten, että siinä Joo. on tällä, että se, se, putki ei lopu siihen nolla päivään. joten se niin kuin vahvasti niin kuin kaikki rakentuu pitkän, pitkän, ajan päälle ja kaikki haluaa reissuun ja näin. Niin tota, oli, oli tällainen niin kuin harjoituksen osa suorite, jossa, jossa tämä kokeilas nönnönnöö oli jonkinlaisessa ro- johtavassa rooli siinä ja sitten tota, he veti sen ja ilmeisesti joki meni vähän vihkoa ja tota, tämä palautetilaisuudessa niin tota, tämä tää Alpo sitten toteaa, että tota, kokeilas nönnön supite olla tää joukon johtaja, mutta sä olit vaan vikisivä pikku huora. Joo. <laughs> ja, ja siis niin mä, mä, oon useasti palannut niin pohdinnoissani tän äärelle, että et siis niin hirmu huonosti ilmastu ja on Joo. voitu ilmasta niin tosi paljon paremmin, mutta siinä oli varmaan vahvasti tämä, että hän oli tullut reissusta takaisin, hän ei halunnut nähdä tuollaista niin tietynlaista huonoa johtijuutta. hän halusi niinku ehkä niin sosiaalista taidoltaan ehkä muutenkaan nyt ollut ihan siinä kärkipäätä, noin niin kuin, mutta siis tavallaan, että, että hän kyllä niin sai, sai, sai tämän niin pointtinsa läpi ja, ja kokeilasta tuli varsin tota, onnistunut johtaja sitten myöhemmin. No, to, to, on ehkä sitä niin esimiestaitoa, että Okei, toi lausatus on niin kuin, kelle tahansa, niin se on niin kuin liikaa, mutta mut se, että kun sullakin on erilaisia alaisia, jotka ottaa palautetta eri tavalla vastaan, että jos siellä on se pehmeämpi, analyyttisempi tyyppi, niin sillähän sä et voi antaa tuollaista palautetta, koska se tuhoutuu siitä, mutta sitten jos siellä on se joku, tiedätkö, tuulispää, mikä on niin kuin esiintymässä kaikkialla ja sitä, sitä tarvii aina välillä niin kuin palauttaa maanpinnalle, niin semmoiselle tyypille voi antaa vähän, vähän niin kuin suorempaa palautetta. Ja sekin, sekin, on niin kuin kouluttajan johtajan taito, että, että sä pystyt antaa, niin kuin, äh, sä tunnet sen alaisen sillä tavalla, että sä tiedät, että minkälainen palaute sille toimii. Joo, joo. Joo, totta. Palataan kohderyhmäanalyysiin. Kohderyhmäanalyysiin, Kohderyhmäanalyysi. se, se, on kunnon pöhinä sanat. toinen, toinen niin kuin ihan yhtä tärkeä pö, pöhinä sana on ydinainesanalyysi, mikä sitten tarkoittaa sitä, että, että kun me mietitään, että meillä on tuntiaikaa kouluttaa, meillä on tällaiset ja tällaiset välineet, niin mitä näillä resursseilla ehtii kouluttaa? Että se on niinku semmoinen, niinku aloittelevat kouluttajat usein tekee sen mokan, että yritetään kouluttaa niinku liian paljon asiaa semmoisella tosi pinnallisella tasolla, vaan kun ymmärretään, että meillä on tämän verran tota, ni resurssia resursseja käytössä, niin tämä on se, mikä pitää opettaa, toi riittää, että on tietää, toi riittää, että on tietää, noin loput voidaan jättää kokonaan opettamatta tässä vaiheessa. Et se on niinku se, No. Se on kouluttajan taitoa. Joo, makeeta. Hei, käytiin jo sun graduaiheen äärellä, mutta voitko kertoa sun gradusta? Joo, mä, mä tutkin siis gradussani öö, nuorten sitouttamista puolustusvoimien sosiaaliseen media, mediaan Instagramissa. Ja käytännössä nyt, nyt tulee siis niinku kovimmat teknikot poistuu jo tässä vaiheessa <laughs> paikalla, mutta totani, mä, mä, käytin aineistonkeruun menetelmänä tämmöistä kuin eläytymismenetelmää. Ja, ja tota, sehän tarkoittaa sitä, että mä, laitoin, tota niin, mä haastattelin tai keräsin aineistoa, siinä taisi olla kuutisenkymmentä varusmiestä ja niille annettiin semmoinen niin kehyskertomus, että tässä on tämmöisen ja tämmöisen teke, vaikuttajan tekemä tämmöinen ja tämmöinen julkaisu, mitä sen sun mielestä pitäisi olla ja ikään kuin sen tutkimuksen tarkoitus oli selvittää sitä, että minkälaista sisältöä, nuoret haluaisi nähdä puolustusvoimilta Instagramissa, jotta siihen sisältöön sitouduttaisiin. Ja, ja totani, sen niinku tutkimuksen ehkä mulle tärkein anti oli se, että nuori nuoria kiinnostaa tosi paljon, mitä on se arkipalveluksessa. Ja tämä on niin mun mielestä se tärkeä juttu, minkä sosiaalinen media mahdollistaa, et kun me, ollaan, me ollaan, varmaan kaikki sitä ikäluokkaa, että, et me ollaan tiedetty intistä meidän isoproideilta, fajoilta, vanhemmilta kavereilta. Ja nyt kun meillä on olemassa toi sosiaalinen media, niin me ei enää tarvi niinku käydä huhupuheita läpi joltain vanhemmilta sediltä, vaan me pystytään näyttämään ihmisille, että mitä se on. Mutta se, tulisi se niinku, tuli siitä tutkimuksesta ilmi, tietysti pieni otanta, 60, 60 varusmiesten ei sit voi tehdä mitään isoja yleistyksiä, mutta ainakin niinku sen pohjalta niin tuli semmoinen niinku syötä siihen, että varusmiehet tosi paljon kaipaa sitä, tai tulevat varusmiehet, ne oli niinku, Oiskohan ne ollut ekaa tai tokaa viikkoa palvelevia alokkaita, keneltä mä keräsin sitä aineistoa. Niin niillä oli tosi iso tiedonjano siihen, että mitä on arkipalveluksessa. Ei pelkästään lentäviä hornetteja ja leopardin laukauksia, vaan mitä tapahtuu iltavapailla. Onko siellä jossain vaiheessa ikävää, onko jossain vaiheessa raskasta ja niin kuin tämmöistä. Joo. Että se oli semmoinen niin arjen todellisuus heitä kiinnostaa. Niin, just vähän niin kuin sitä mystisyyden verhoa Joo, joo just, ju, just sitä, joo, Et joo. Se on. Ja, ja mun mielestä niin kun, ö, vä, vähän niin kun kyselemättä, en tiedä onko joku lukenut pv-viestinnästä mun gradun, mutta mm. <laughs> mut, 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 totani, ö, mun mielestä siinä ollaan menty jo lyhyessä ajassa tosi paljon eteenpäin, että ollaan näytetty, että hei tällaista on, on ar arki täällä ja tällaista on sotilaskodissa ja tämmöiset liikuntamahdollisuudet täällä no, noi on, niin no on kaikki niin kun, lähtökohtaisesti nuori, nuoria kiinnostavaa tietoa. Ja toihan on, toihan on niinku ylipäänsä valtava voimavara ihan jo siinä mielessä, että kun mietitään just sitä, että, että tota, no se, me saadaan valistettua reserviläisiä tehokkaammin ja tehokkaammin niinku omaa äh, siviilikoulutusta vastaaviin tehtäviin ja niinku niiden kiinnostuskohteiden kautta, mutta ihan yhtä laillahan toi sosiaalisen median game sitten taas vaikuttaa siihen, että jos, jos jengi on ennen palvelusta tietää vähän, että mit, mitä se homma on, millaisia hommia siellä on tarjolla ja, mm. ja niinku mikä voisi sopia mulle, niin isommalta todennäköisyydellähän me saadaan sen, semmoiset porukat sitten hakeutumaan vastaaviin tehtäviin, jolloin, jolloin niin kuin varmasti se sisäinen motivaatio on jo korkeammalla tasolla ja niin kuin Joo. haluaa oppia. Juuri tätä mä tarkoitan, että jos meillä on, niin to oli tosi hyvin sanottu, että sitä, sitä sillä nimenomaan niin kuin pitäisi hakea, että jos meillä on sanotaan joku huipputason koodaaja, mm. joka ei ole fyysisesti kauhean hyvässä kunnossa tai ei ole, ei ole kiinnostunut niin kuin kehittämään itsensä niinkään fyysisesti, vaan on kiinnostunut siitä, että saa tehdä niitä hommia, mitä osaa, niin turha meidän on tehdä semmoisesta kaverista jotain niin kuin sotilaspoliisiryhmän kärkimiestä tai konekivääriampujaan, jääkäriryhmään, vaan se pitää saada semmoiseen paikkaan, missä sillä on niin kuin tietokone ja se pystyy tekemään jotain hyödyllistä. Se on niin kuin, Mun mielestä me ollaan tossakin menty tosi paljon jo eteenpäin, että mitä tässä on nyt tullut haastateltua... Työn ohessa muutamissa tempauksissa, niin esimerkiksi noita virtuaalisen koulutusympäristön varusmiehiä ja kaikkia tämmöisiä, mihin, mihin on saattanut joskus nuorempana kouluttajana suhtautua vähän silleen niin kuin penseesti. Mutta sitten kun katsoo, että miten ne tyypit käsittelee sitä tietokonejärjestelmää ja mitä se pystyy tuottamaan meille koulutuksellisesti, niin se on nimenomaan se oikea suunta, mihin mennään. Ja, ja, ja tuon tota, niin, viestinnän kautta me pystytään viestimään myös niille tuleville. Tuotani, varusmiehille ja vapaaehtoisille naisille, että hei, että vaikkei tämä ole sun juttu, niin meillä olisi tällaistakin tarjolla, että hakeudut tähän. Joo, just näin maalata vähän sitä, että PV on paljon muutakin kuin nimenomaan sitä vapuulta puulle syöksymistä ja jo, jo, ja se on oikeasti todella paljon muuta. <coughs> Jep. Va, va, vaikka siis totta kai perus, perus jalkaväkikoulutus on, on, on niin kuin kivaa hommaa itsessään, mutta ö, on ihmisiä, jotka soveltuu paremmin muihin tehtäviin. Näinpä, näinpä. No hei, sitten vielä tähän loppuun, niin, tosiaan sä oot somessa itsekin aktiivinen ja, ja sulla on siellä, kova, ja makea presenssi, niin mitä hyvin sun ammattia ja, nämä sun somehommat sopii yksi huonosti. ei, ei voi sanoa huonosti. Mä, koen, että mä oon silleen tietyllä tavalla vähän pioneeri-asema tässä, eikä nyt siis niin sotilaspioneeri, so, vaan, vaan niin kuin tutkimusmatkailijana. Tiedustelija. Niin, niin, kun onhan meillä upseereita varsinkin niin kuin korkeimmissa viroissa, jotka tekee, ö, some on tavallaan osa niiden työtä, että otetaan jossain XS-kantaa tai jotain vastaavaa, ja puhutaan tämmöistä niin kuin oikeista, oikeista niin kuin asioista, mutta mullahan se on niin kuin hyvin paljon sitä, että mun some ja Työtehtävät jossain vaiheessa, niin ei käytänyt niinku yhtään. Töissä ei puhuttu somesta ja somessa ei puhuttu töistä. Ja nyt mä oon yrittänyt vähän niinku avata silleen varovasti sitä verhoa esimerkiksi somessa kertomalla, että mä niinku oon puolustusvoimissa töissä. Ja sanotaan, että jos te olisitte pyytänyt puoli vuotta sitten tähän, niin mä en olisi voinut tulla niinku niin. nämä vaatteet päällä, vaan se on niinku pikkuhiljaa tulee, tulee eteenpäin. Mä, mä tosi paljon niinku jännitin sitä alukset, mitä se aiheuttaa, mutta tosi paljon on tullut somen puolella niin kuin positiivista palautetta, että vau, wow, että sä teet niin kuin make, homma. Ja mä, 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 jopa niin kuin yllätyin siihen, että mulla oli ehkä semmoinen niin vähän niin pensee kuva, että mikä on upseerin ammatin arvostus noin niin kuin, yhte yhteiskunnan silmissä tällä hetkellä, mutta sen, sen, jälkeen kun mä avasin sen somessa, niin tuli ihan semmoinen niin aha ahaa elämys, että että, että, että niin kuin Arja tuolta ja, ja <nothing's> Pentti täältä <continuity> <tump cuando> pitää tätä niin kuin, siistinä <tump' washed> juttuna, että tästähän niin kuin, kannattaa kertoa ihmisille eteenpäin. Et se, se, on niin kuin, ollut hyvä. Joo, mä muistan, mä, mä itse törmäsin ihan organisesti siihen TikTokkiin, missä, Joo. missä tota, tuli ensimmäisen kerran, mä olin nähnyt sun sisältöä paljon jo ennenkin, mutta niinku, että se oli kyllä semmoinen hetkinen, että ei hitto, että tämähän on ihan älyttömän makea juttu, että niinku nyt äijä, niin omal, omalla nimellä ja naamalla ja niin sillä sun sosiaalisen median presenssillä varmasti tekee, tekee, tosi paljon hyvää ja, ja niinku freesaa sitä, sitä, näkökulmaa, mikä keskivertokansalaisella ehkä on upseereista ammattikuntana. Mä, mä, mä toivon, että se, se, tekee sitä ja, ja, ja totani katsotaan, mikä on, mikä on niin kuin, me ei olla silleen niin puolustusvoimien juurikaan. Mä, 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 mulla on niin kuin siihen ja on näytetty peukku, peukkuu peukku sille lyhyesti, että tee vaan, mutta ehkä niin kuin, sen kummemmin siitä ei olla vielä, vielä keskusteltu, mutta, mutta tota, toivotaan, että tämä avaisi. Se on mun, vähän niin kuin tämä kulmakin tähän, että kun mulla on se ymmärrys siitä sosiaalisesta mediasta ja puolustusvoimatkin käyttää sosiaalista mediaa nykyään paljon aktiivisemmin. Niin mä toivon, että mun, niin kuin mun osaamista voitaisiin jossain vaiheessa hyödyntää niiden, niiden niin yhdistämiseen. Koska totuus on se, että ei meillä, niin kuin, puolustusvoimissa ei ole ihan hirveästi sotilaita, jotka ymmärtää sosiaalista mediaa silleen, niin kuin samalla käytännön tasolla kuin minä. Niin katsotaan. Toivottavasti sitten tulee jossain vaiheessa jotain. Niin mä koska... enkin pidetään peukkuja. Joo, koska toi on ihan valtava voimavara mun mielestä PVL. Mm. Miten sä luulet, miten sun ammattikunta näkee sun somehommat vai kiinnostaako sua? Mua ei kiinnosta, <laughs> mutta äh, kyllä mä voisin kuvitella, että äh, siihen liittyy varmaan semmoinen tietty muutosvastarinta, että monet varmaan ajattelee, että mitä toikin nyt tuolla tekee, että ei toi niinku kuulu meille. Mutta se on, se on toisaalta sitten kun tutustunut kaikkeen johtamisen tutkimukseen ja muuhun, niin äh, muutosvastarintaa tulee aina tekee mitä tahansa uutta, niin se on vaan semmoinen niinku, miakka, miekka, mikä tässä pitää, pitää, kantaa ja, ja varmaan niin kuin sen reserviläispalautteenkin kanssa niin tulee tehtyä jonkinnäköisiä virheitä, joista saa sitten jonkinnäköistä oppia ja sitä kautta toiminta toivottavasti niin kuin kehittyy. Mutta in, odotetaan mitä tuossa tulee, mutta tällä hetkellä niin voisin kuvitella, että ihan niin kuin sataprosenttinen tykkäysprosentti ei ole mun toiminnalle, mutta sitä se on. It is what is. Niin. <laughs> tota, sulla on näitä tatskoja aika paljon. Onko sulla mitään maapuolustukseen liittyviä tatskoja? Mm, pitää ihan muistella, että mit, mit, <laughs> mitä kaikkea. <laughs> mitä Niitä tulee harvemmin itse katseltua niin, varmaan. <laughs> on, on, on. mulla, mulla on siis tuossa rinnassa lukee kadettikoulun tunnuslause. Konstantin niin dekorat honor. Joo. Se on niin kuin ainakin. Mitä se Kunnia kestävän palkka. Tai a, a, alun perin se on niin kuin kestävää koristaa kunnia, mutta se on semmoinen niin kuin suomen kieleen parempi taipuva kunnia kestävän palkka. Mm, ja niin. jo, ja. Mä, mä otin sen silloin kadettina ja se aiheutti silloin niin kuin tosi paljon supinaa, ei mitä <tä tä> toi äijä tekee. siis on pysynyt ja ei ole, ei ole kertaakaan mietitty. En mä, en mä ylipäätä, miettii, että kadutaanko tatuointeja, niin en mä ainakaan katunut tatuointeja koskaan. Oikeastaan hei, semmoinen kysymys, että mihin tahtiin sä oot noit leimoi ottanut niin sotilasuraan <tä> nähden, niin kumpi tuli ensin? sanotaan, että kyllä tatuoinnit tuli niin kuin ensin Joo. ja, ja oli mul jo, kun mä menin varusmiespalvelukseen, niin oli jo niin kuin useampia ja, ja sitten koulun aikana tuli ehkä muutama se, mitä niillä köyhillä rahoilla oli varaa, varaa ottaa. Ja sitten tuossa, niinku, kun pääsi töihin, niin oli, oli myös rahaa ottaa tämä ne on niinku kasvanut sitä myötä, myötä. Nyt, nythän mä oon päässyt projektissani maaliin, että enää, enää ei tule. Tämä on nyt valmis homma. Just niin. <laughs> Paketissa. Joo. Kaikki käytetty ole tila on niin käytetty. Joo, joo, kyllä se näin on. Ja, ja, ja tota. Mutta mut tämäkin on semmoinen, että niin kuin sanoin siellä alussa, niin ei mulla hirveästi niinku sielun kumppaneita tämän suhteen ole. Että tämä niinku ja some ja sotiluuden yhdistelmä on varmasti silleen, että ei, ei ole paljon vertaistukea tarjolla. <laughs> <laughs> tota, niin katsotaan, mitä tulee. Kaikki, kaikki juttuihin erikseen, mutta semmoista niinku koko, niistä eh, eh, yhdistävää eh, niin, niin, ei niin, välttämättä niin. niinkään. Joo, joo. joo. Just niin, hän mä muistan ainakin, ainakin tota omalta inttialta, että semmoinen, tornari ainakin oli, että jos on, jos on näkyviä ja tatuointeja, niin ei mihinkään, että johtajakoulutuksesta on turha haaveilla, mutta teikäläisen kohdalla se ei ainakaan ole pitänyt paikkaansa. No ei, ei ainakaan vielä, ja, ja toikin on semmoinen, että yhteiskunta muuttuu, ja, ja, ja se on niin kuin sanotaan, että itselle on tärkeitä tuommoiset niin tasa-arvokysymykset ja muut, ja, ja, ja totani, mihin niin kuin puolustusvoimatkin on mun mielestä silleen, että meidän pitää, pitää edistää tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta valtiollisena niin kuin elimenä kaikin mahdollisin tavoin. Ja mä, mä, mä toivon, että mä oon niinku enemmänkin siinä niinku tekemässä sitä hommaa, että vähän niinku avartamassa ihmisten katseita, eikä niinkään, että mä olisin se kiila siinä välissä, että toi on nyt sotkemassa jotain meidän hommaa. <coughs> niin, Joo. Joo, toi nyt, on, toi nyt on teema kanssa, mitä me ollaan aika paljon käsitelty nimenomaan se, että, että tota, on hirveän tärkeää, että PV-instituutiona on, on paikka joka niin kuin reflektoi yhteiskunnan arvoja vähän niin kuin isommin ja modernisti pysyy ajankohtaisena ja niin kuin ajan hermolla sen, sen suhteen että se on kuitenkin on ö, niin kuin organisaatio joka edustaa nimenomaan meitä väestönä ja me väestönä Joo. edustamme sitä niin niin kuin olisi ihan suotavaa että arvot myöskin peilaa Joo, peilaa jo, jo, sitä se, niin, kuin se on niin kuin e ehdottomasti näin että et, niin puolustusvoimien pitää edustaa niin kuin yhteiskunnallisia arvoja mitä on tarjolla ja varsinkin se meidän niin kuin, ö, Tavallaan aktiivisin kohderyhmä, eli varusmiehet, mitkä edustavat sitä nuorempaa polvea, kun ne on jo niin kuin paljon edellä, edellä, edellä meitä jo kolmekymppisiäkin kaikessa. Niin meidän pitää vaan pysyä siinä hommas kärryillä. Et tota niin, et me, meidän pitää tarjota myös niin kuin heidän arvomaailmansa mukaisia asioita, että se homma onnistuu. Just näin. Hei, loistavaa. Sut löytää somesta iso hombre. Oikein. Siellä kannattaa laittaa seurantaa ja seurata, mitä sä duunailet. Jatketaan vähän vielä Patreonin puolelle. Tuota, kiitos ihan sikana tästä. Tämä oli todella mukava jutusta. Ei, kiitos. Tämä oli mukava heittää juttua. Tuntui jotenkin kauhean luontaiselta, silleen, että mä pääsin, niin kuin, mä tänään jo vähän niin kuin, pohdin sitä aikaisemmin, että nyt kun mä oon tehnyt kaikkea hömppäsisältöä sisältöä <laughs> niin kuin, tonne oman, oman somen puolelle. Ja se on jotenkin niin kuin se mun niin kuin arki minä toimii siinä tosi hyvin. Mutta sitten mä mietin, että, että kun niin kuin työvaatteissa on kuitenkin tullut tehty tosi vähän. Silleen, töiden ulkopuolella, niin tämä oli, oli kuin niinku mukava ja tosi, tosi helposti päästä teidän kanssa sisään. Ja mä väh, vähän, niin kuin sitä ounastelin etukäteen, että kuinka syvältä te olette pelissä, mutta te olette kyllä sen verran syvällä pelissä, että ei tarvitse niinku selittää asioita, vaan puhuttiin niin kuin saman tien samaa kieltä, niin se oli niinku tosi hyvä. Joo, mahtavaa. Tämä Kiitos todella näistä. hauskaa. Ei Kiitos. Mitään. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Tämä oli...